Rallin Suomen mestaruussarja jatkuu pitkän tauon jälkeen lauantaina Mikkelissä. Kauden viimeistä edellisessä osakilpailussa on kovat panokset. Pikkuhiljaa alkaa ratkaisupaikat lähestyä kaikissa 5 Suomen mestaruusluokassa. Edellisen kerran Mikkelissä on ajettu rallia kesällä vuonna 2008. Muutenhan kisa on ollut aika lailla vakiotavaraa talvikaudella. Ralli starttaa lauantaina kello 10 Mikkelin satamasta. Luvassa on 7 erikoiskokeen urakka, jonka aikana kuskit käyvät kahdesti huoltoparkissa Saimaa-stadiumilla Mikkelissä. Ja maalijuhlallisuuksia vietetään noin kello 20 aikoihin Mikkelin satamassa. Kovimmassa luokassa Emil Lindholm lähtee pistejohtajana matkaan, ja johtosarjassa on sen verran tukeva, että voitolla Lindholm juhlii mestaruutta jo ennen päätöskisaa. Mikkelistä on ihan hyvät muistut siellä silloin pari vuotta, kun mä ajattelin talvikisa siellä, ja se meni meiltä hyvin. Ja yleisesti ottaen tietysti tiet siellä päin on aika äkkivääriä ja vaikeita, että ihan varmasti haastava kisa tulossa siellä. Piste kakkosena on Viron Egon Kaur ja kolmantena Mikko Heikki. Kakkosluokassa Miikka Vuokila on johtanut sarjaa alusta alkaen. Pistejohto hallitsevaa mestariin Ville Hautamäkeen on 7 pinnaa. No joo, katsotaan onko ne löytänyt jotain uutta sieltä vai ajetaanko vanhoja tuttuja erikoiskokeita. Että toivottavasti olisi vähän molempia. Uudessa SM3-luokassa on ollut harmittava vähän kuskeja ja mestaruudesta taistelevat sarjajohtaja Roope Korhonen sekä Lauri Joona. Nelosluokassa Henri Hokkala on myös sinettiä vaille mestari. Saldo on ollut varsin vakuuttava. 4 voittoa putkeen ja voitolla tulee myös Suomen mestaruus jo ennen Kouvolan finaalia. Kristian Nieminen on sarja kakkosena ja Toni Herranen kolmantena. Viitosluokassa mestaruus ratkaistaan akselilla Jere Pensas Leevi Lassila. Pensas on napsinut 3 voittoa putkeen ja johtaa sarjaa. Tämä on nyt vähän ollut tällaista kaksintaistelua tässä Leevin kanssa, että meillä on huono sijoitus toinen, niin Mikkelistä pitää tulla voitto, että pisteet lisääntyy, niin sitä lähdetään tavoittelemaan. Lassila 2 voitolla kakkosen. Pronssista loppukaudesta taistelee vielä 5 kuljettajaa. Juniorit ja nuoret ajavat lauantaina myös omista mestaruuspisteistä. Mikkelin SM-rallia voit seurata koko päivän myös live-lähetyksenä moottoriurheilu.tvn YouTube-kanavalla.